Moikka vaan kaikille, mä oon Amapeus. Tällä videolla me pelataan Robloxista Squid Game-peliä. Eli mä oon nyt huomannut, että YouTubessa aika monet on kiinnostunut nykyään Squid Gameista. Niin lähdetään sitten itse pelaamaan ja testamaan, että mitä tässä tulee. Ja tosiaan mä pelaan koneella. Ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin muistahan tilata sekin, niin saadaan 1900 tilaajaa tänä vuonna. Se on tavoitteeni. Joo. Siis miksi näette pitää hyppiä, kun... Siis kyllä ne voi odottaa aivan rauhassakin. No mäkin sitten hypin kerran. Tää on joku juttu, että pitää hyppiä. Mutta anyways, tää alkaa minuutin päästä, eli meidän pitää vielä odottaa. Ja siis tosiaan koko kauppakeskuksen piilos tulee tämän vuoden aikana, kun viime vuonna ei onnistunut enää, niin tänä vuonna me tehdään se, eli muista olla hereillä silloin kun se tulee. Niin et jää siitä paitsi, koska se tulee olemaan crazy. Ja tosiaan, jos sä haluat mun Roblox-käyttäjän, niin se löytyy nimellä Amapeus Plays, eli Amapeus pelaa. Eli voit päästä videoille, kun joinaat muhun tai tälleen. Kyllä mä otan sut kavereihin, niin antaa palaa vaan. Oh my god, tää alkaa kohta mulla jännittää. Squid Game Season 2. Miksi tää... Joo, on järkevää. Mitä meidän niinku pitää odottaa? Mitä me odotetaan? Elämääkö me odotetaan täällä? Miksi mä en pääse tuonne? Ais. Oh my god. Mä tiedän, että mä oon player, koska toi on mahdollista olla koko ajan vaan player, koska en mä voi olla mikään toinen. Welcome to Squid Game. This is red like, green like. Joo, tää on varmaan kaikille tuttu. Get to the older side and you will be Okei, mä menen sellaisella tekniikalla, että mä menen vähän niinku hitaasti. Viime kerralla mä menin tahallaan nopeasti. Mä en kyllä halua kuolla. Miksi tässä on tää creep-ääni? Oh no. Okei, tää on niin creep. Pystynkö mä selvitä tässä? Hyi. Okei, tää on hyvä, että kun tässä on tää musiikki. No niin, nyt me selvittiin. Mitä? Mitä? Ampuuks noin mua? No niin, nyt me ollaan selvitty, eli se tarkoittaa sitä, että tää eka roundi oli helppo, mutta mä en ole varma, että mitään muuta meillä on tässä tulossa. Okei, tää on mysteeri. It seems that all the players have... Let's just sounds. Mä en kerennyt lukea. Welcome to the Pentatoitelta. Okei. In this game you work... Mikä tää on? Mä en ois koskaan kuullutkaan tästä. Make sure to get the end before time is up. Eli mitä mun pitää niinku... Mitä for this game you must hit blue eye. Okei. Mitä mun pitää tehdä? Mitä mun pitää... Miksi? Mitä mulle tapahtuu? Miksi mä en pysty liikkumaan? Onks mä yksin täällä? Siis, miksi mä oon yksin täällä? Liivasko kaikki muut?
Missä kaikki muut on? Miksi? Jättiks ne mut tänne? Eikä. Mä en tiedä, että miksi mulle tapahtuu näin. Miksi mä en pysty liikkumaan? Mä reset-spannaan itteni. Mä kuolin nyt. Koska mä jäin yksin, mä en halua jäädä yksin. Kiva. Season 2 Squid Game. Season 2. Mä en oo siis kattonut sitä sarjaa, niin mä en oikeasti tiedä, että mitä mun pitää tehdä. Okei, no mä menen tänne nukkumaan elämästä. Siis, onks nää niitä mun pelikavereita? Tai feikkipelikavereita, jotka hylkäs mut. Oh my god. Nyt mä vaihan peliä toisen Squid Gameen, koska mä en tiedä, että kun toi toinen oli vähän outo, niin mä vaihoin tähän. Eli nyt me ollaan tässä. Ei mitään, miksei mulla asua? Onko mut hylätty? Kun mua ei vissiin huolita asunkaa. Ei kun pitääkö mun käydä tuolla ympyrässä, niin mä pääsen siihen asuun. Mä oon 48, pistäkää muistiin, että mä olin 48. No niin, nyt tää peli alkaa. Vissiin ei alkanutkaan. Miksi näitten pitää aina spawnata noihin sänkyihin? Okei, join player team, okei. No niin, eli nyt taas lähdetään vähän kokeilemaan onnea. Eli katsotaan, että onko me tässäkin hyvä or no. Ja peukuttakaa tää video, jos te olette kattonut tätä sarjaa tai pelannut tätä peliä tai muuten, että tää video on hyvä. Welcome to Plastic Pan to Squid Game X. Okei, no tervetuloa vaan minä. Noissa on complete all the game. Joo. No niin, alkakaa nyt vaan. Lähtee sitä. Oh no. Okei. One person among you is glass maker. Missä mä oon? Hypinkö mä? Hypin. Mä oon tuolla toi. Ei vaan tuolla. They are able to tell which glass is real. Eikä tää on tää, yes! Ei kun ei. Joo, tässä on ojasta kiinni, ei! No niin, no, mä vissiin pääsin niihin kuviin, eli mulla ei oo tällä hetkellä vissiin mitään hätää. Make your way up to next game mode. Miksi tässä on aikaa? Okei. No niin. Pitääkö mun odottaa täällä? Jos joku on pelannut tätä peliä, niin voiko joku kertoa kommenteissa, että onko mä tehnyt tätä oikein? Eis. Tää on outo. En nyt tiedä. Mä en edes tiedä, että miksi tää on tämmönen. Ei toi sano tuolleen. Oh no. Mä oon huono tässä. Eli jos te ootte parempia, niin kertokaa kommenteissa, että millä tasolla te ootte omasta mielestä. Oh my god. Jos tää aika loppuu, niin mä vissiin kuolen. Ja jos te haluatte part 2, niin sanokaa vaan, niin mä teen tästä. Uis. Mä olin lähellä kuolla. Niin part 2 mä varmaan testaan jotain sitä ihme peliä, että missä pitää hypätä lasilta toiselle tai sitä. Okei, eli
nyt olisi aika lopetella, koska tää ei ollutkaan semmonen, että mitä mä ajattelin, niin kertokaa kommenteissa, että mitä peliä mun pitäisi seuraavaksi testata. Voi olla ihan mikä peli vaan, vaikka Doors tai joku Spider tai tälleen. Eli kertokaa vaan, niin pelataan sitten sitä. Nähdään ensi videossa. Heippa!